osaston ja joukon nuoria taiteilijoita kanssa. Tämä on tämmöinen vanha Huusetan tehdas. Ja tämän näyttelyn tarkoituksena oli niin ilmeisesti jollain lailla valottaa. Mä oon niin taiteellisesti tulkinut sen ihan vapaasti, että jollain lailla niin ihmisten, jotka täällä olivat töissä, niin niiden niin elämää näiden taiteellisten teosten niin kautta. No niin, no käykää vaan sisään. Tervetuloa vielä kerran. Mun piti ihan käydä vaihtamassa nämä housut, kun mulla oli ne punaiset housut, mutta kun huomasin, että siinä on tää tahra oli siinä, niin mä laitoin nää on nyt ihan tästä tavallista. Juu, käykää vaan ihan peremmälle rohkeasti. Ai, te olette jo menneet tästä kerran, no. No tämä ensimmäinen teos tässä on J.O. Malanderin teos. Ja me menemme nyt ja katsomme tämän teoksen lävitse tuonne, mutta kun siellä näette tuon ristikon perällä, niin ei jatketakaan siitä matkaa. Tehdään ihan uusi käännös ja tullaan takaisin tätä samaa reittiä. Siis mennen tulle näin. Samanlainen tulee menee, että taas. Että ei niinku pääse yhtään ylitseekään ympäri. Että taas palataan niinku ihan samaan pisteeseen, missä lähdettiin tavallaan. Tällä mä oon niinku tajunnut, tällä vapaasti tulkinut tämän taiteilijan ilmeisesti sanoman. Mitä siinä nyt on ollut? No mennään me nyt kuitenkin sitten taas takaisin. Tässä seuraava teos on tämä auto tässä. Saatte panen. Kyllä mä sen vielä korjaan. Mä saan sen kaksastuksesta läpi. Puskurissa on pääruostetta.
Ei ole mitään hätää, kaikki on vakuutettu. Lomamatkojen matkat, Hassematkatoimista, ne ei hoida niitä vakuutuksia, niihin ei kannata osallistua. Ilman kuokkaa, ilman lapiota, mitä roskaa. Silti maa on pehmeä, silti miehellä on paljon vapaata aikaa. Aika outoa. Älä sanojasi syö. Kuivasivat lihan kuin suon. Rakensivat kaupungin kurkkuuni, patosivat veren. Vihreä kokemus lahoaa maassa muistoksi.
kasvi on maan teko.
Thank you.